No niin, morjesta kaikille ja tervetuloa Ossin Leffarkistokanavalle. kanavalle. Tota, tähän loppuiltaan vielä nopea video. Kävin tota, pikaisesti töiden jälkeen tuolla Fidan lähetystorilla ja tota, sieltä lähti mukaan viisi leffaa. Tota, tässä on näitä stick Larssonin tota, Näitä, mikä tämä nyt tämä Girl with the Dragon Tattoo trilogia vai mikä se nyt sitten virallisesti on? Sen trilogian nimi, mutta koko trilogia löytyy Miehet, jotka vihaavat naisia. Tyttö, joka leikki tulella. Oh, ja sitten pilvilinna joka romahti. Eli tota. tota tästähän tehtiin sitten jenkkiversio, missä oli sitten Daniel Craig, näytteli pääosaa. Tota se oli nimellä Girl with the Dragon Tattoo, mutta mä en nyt muista, siis nämä perustuu tietysti johonkin noihin ruotsalaisdekkareihin nää leffat, mutta mä en nyt hitollakaan muista, mikä tämä alkuperäinen nimi nyt oli, mutta tota, mä en oo koskaan kattonut näitä, mä oon sen Jenkkiversion kyllä kattonut, mutta sen muistan, että toi Nuumi, mikä Nuumi Rapa, se onko se Nuumi Rapers, mitä se lausutaan, en tiedä, niin sen mä muistan, että sehän oli siinä äh, jenkki Jenkkiriimeikissä, ja niin kuin kaikista hyvistä kansainvälisistä ulkomaista elokuvista siis niin kuin Hollywoodin ulkopuolella tehdyistä leffoista niin jos ne on hyviä niin niistähän täytyy tehdä oma jenkkiversio niin kuin esimerkiksi rekistä tuli karanteeni ja mikä karanteeni ja sitten tota no kaikki tuntee varmaan tän äh, tota niin nämä ringit ja kaunat niistäkin on täytynyt tehdä ja ei nekään ainoita tuommoisia niinku jenkkiriimeikkejä on. Oh. Info on, tähän Departed-leffahan on periaatteessa remake yhdestä, oliko se eteläkorealaisesta vai... Mun se oli eteläkorealaisesta semmoista rikoselkuista. Mutta sitten Will Smithin I, Robot löytyi eurolla ja tota... Tämä on ollut vähän niitä tämmöisiä uudempia skifileffoja, siis niinku uudempia. Kun mä puhun uudemmasta skifistä, niin mä puhun 2000 90-luvun, 20 luvun taitteesta silloin. Ää, tota, Itähän on kova skifin ystävä ja tota, aina vähän karttanut sille, että Will Smith nyt ei ole ollut mikään semmoinen ihan noita suosikkinäyttelijöitä. Siis ihan Jees Bell Airin prinssissä tykkäsin tosi paljon ja tälleen näin sitä sarjaa kattoneena. Mä olisin että Will Smith on ihan hyvä näyttelijä, mutta siis tota, jotenkin ehkä toi Will Smith ja sitten en mä tiedä tämmönen joku uudempi Skiffi, niin on ollut vähän semmoinen yhdistelmä, mitkä ei niinku houkuta niin hirveästi, mutta joku keha se kyllä jossain mun mielestä livessä tai jossain, että tämä on oikeasti ihan hyvä leffa, että kannattaa katsoa, niin kun tämä nyt Eurolla lähti, niin miksi mä, hulluhan sitä on, jos se ei sitten kato. Ja sitten viimeisenä leffana, elokuva, mikä mulla joskus on ollut, mutta mä en oikein muista hirveästi tästä. Tänkin laitan kyllä katsottavien listalle sauna. Mulla tää on ollut ja kerran kattonut, mutta siis mä joskus sitten vaihoin tän johonkin pois. Mutta nyt mä ajattelin sitten, että no hitto, että tää, kyllä mulla on semmonen muistikuva, että niin siis, tämä niin oikeasti niin oli ihan niinku mielenkiintoinen siis leffa. Ei tää niinku siis oikeastaan niinku huono leffa missään nimessä niinku ollut silleen. Ehkä vähän niinku muistaisin, että pitkäveteinen, mutta niinku, kyllä mä haluan katsoa niinku uudestaan tämän. Että ketäs tässä oli pääosassa? Tässä oli tota niin toi Ville Virtanen oli jo, oli Viktor Klimenko, Tommi Eronen, Sonja Pete Järvi. Joo. Tämä on A.J. Annilan elokuva. Joo, pitää kyllä. Tämä oli ihan siis oikeasti silleen, tämä sijoittui johonkin, mihin 1700-luvulle vai mihin tämä sijoittui? 1500-luvulle korjaan. 1595. Pitkä sota on vihdoin päättynyt. Veljekset Knut ja Erik kuuluvat komissioon, jonka tehtävänä on merkitä uusi raja Ruotsin ja Venäjän välille. Jossain pohjoisen Suomen reunamaalla miehet syyllistyvät hirvittävän rikokseen ja jättävät nuoren tyttöparan kohtaamaan kammottavan kuoleman. Väsyneen ryhmän tarpuessa läpi loputtoman suoalueen tyttö palaa vainoamaan veljeksiä. Suon keskeltä, keskeltä, ei mitään. Komissio löytää nimettömän rajakylän ja kylästä saunan. Sauna, jossa synnyt pestään anteeksiantoja ja etsivät veljekset astuvat sisään. Joo, täytyy katsoa ihan uusin, niin kuin uudella mielellä tämä leffa uudelleen, että katsoa, että oliko tämä niin kuin mistään kotosin vai vaihoinko ihan aiheesta pois. Mutta hei, mä en tiedä muistaako, kuinka moni muistaa tämän leffan. Kyllä veikkaan, että varmaan aika moni. Tämä on tunti 20 minuuttia pitkä, ei ole kyllä pitkäkään. Että, mutta siihen nähden, jos mulla jää sellainen mielikuva, että tämä oli pitkäveteinen, niin sitten, sitten tota, voi olla aika pitkäveteinen. Mutta tota, niin, miltäs vuodelta tämä nyt sitten oli? Miks on vielä? 2008. Silloinhan tämä joo. Tota, muistan kun tää leffa tuli niin leffalehdissä ja tommosissa oli kyllä. Oli juttua tästä. Että suomalainen kauhuelokuva. Mutta joo. Ei kai siinä. Tommosia lähti tänään mukaan niin sanotusti kokoelman täytteeksi. Niin tota, me nähdään seuraavan videon parissa. Tässä nyt tämmönen lyhyt iltavideo. Moro!